Tuusulan perusopetuksen kulttuurikasvatussuunnitelma, eli tuttavallisemmin KULTSU, takaa kaikille tuusulalaisille peruskoululaisille ensimmäisestä luokasta aina 9. luokkaan saakka tasa-arvoisen mahdollisuuden kokea monipuolisesti paikallista kulttuuria. Kulttuurikasvatussuunnitelma on suunnitelma siitä, miten kulttuuri-, taide- ja kulttuuriperintökasvatusta toteutetaan kunnassa osana opetusta ja tuodaan osaksi jokaisen lapsen elämää. KULTSU etenee polkuna luokka-asteelta toiselle ja sisällöt tarjotaan jokaiselle luokalle kaikissa Tuusulan kouluissa vuosittain. KULTSU on opetussuunnitelman liite ja se on ollut käytössä syksystä 2016 lähtien. KULTSUn sisällöt toteuttavat Tuusulan kunnan kulttuuripalvelut, museo, kirjasto- ja kuvataidekoulu sekä Lotta-museo. Ensimmäisellä luokalla tutustutaan Takun ja Jekun kirjastoseikkailuun. Ekaluokkalaiset pääsevät tutustumaan omaan lähikirjastoon tai kirjastoautoon. Ensimmäisellä luokalla tutustutaan myös museon Kissa vieköön mitä historiaa teemalla. Ekalla luokalla pikkukissat pääsevät vierailulle Klaavolan taloon. Luvassa on kissamaisuuksia ja tutustutaan ajatukseen, että museo on historian koti. Toisella luokalla nautitaan taiteen tekemisestä Tuusulan kuvataidekoululla. Työpajan tehtävät rikastuttavat jokaisen oppilaan omaa kuvallista ajattelua ja ilmaisua. Työpaja kestää 2 oppituntia. Kolmasluokkalaiset juhlivat itsenäisyyttä. Iloiset ja odotetut pormestarin itsenäisyyspäivän juhlat järjestetään kolmasluokkalaisille aina joulukuussa. Ohjelmassa kättelyt, juhlapuhe, juhlaohjelmaa, tanssit ja sinivalkoisia herkkuja. Kolmosella innostumme lukemisesta ja lukudiplomin tekemisestä. Kirjavinkkaustunnilla on mielenkiintoisia kirjoja tarjolla lainattaviksi ja luettaviksi. Nelosella tutustutaan kotiseutuhistoriaan. Koulussa pidetyn oppitunnin jälkeen retkeillään bussilla ympäri kotikuntaa Tuusulan tunnusesineiden syntysijoille. Vitosluokalla on vuorossa esittävää taidetta. Kiertueen ohjelmasta päästään nauttimaan niin Etelä-Tuusulassa, Jokelassa kuin Kellokoskellakin. Kutosella tutustutaan kuvataiteeseen ja opetellaan tulkitsemaan taidetta eri näkökulmista. Minkälaisia viestejä, merkkejä ja merkityksiä taide voikaan sisältää. Tarkastelun kohteena on julkinen taide Tuusulassa tai yksittäinen näyttely taiteilijakoti Erkkolassa tai Halosenniemessä. Seiskalla saadaan tietoa ja taitoa pelaamalla. Seiskalla vieraillaan kirjastossa ja pelataan Seppo-peliä. Opitaan samalla tiedonhakua, kaunokirjallisuuden genrejä ja luokitusta. 8. luokalla tutustutaan Lotta-museoon. Näyttelyn ja työpajan sisältävillä vierailuilla perehdytään Lottina toimineiden naisten tarinaan. Lounas on katettu museokahvila Lotta-kanttiiniin. Tuusulan 9-luokkalaiset saavat syksyisin käyttöönsä nuorisopassin, joka on voimassa kouluvuoden päättymiseen saakka. Tällä passilla pääsee ilmaiseksi uimahalliin ja moniin alueen museoihin ja saa alennusta esimerkiksi leffalipuista. Lisäksi kouluilla kiertää esittävän taiteen kiertue. Vuosien aikana on nähty niin teatteria kuin sirkustakin. Lue lisää osoitteesta tuusulankulttuurikasvatus.fi/KULTSU.